Erittäin mukavaa maanantai-iltaa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Nonnein. Kopaastaanpas kuulkeepas. Ihan ensin. Perus. Gargaa. Millä tuulella? Parikymmentä kiekkaa. 50 minimaalinen testi. Ja nyt täytyy mulle tarkistaa. On mulla nauhoitus. Heti tähän alkuun, että ei käy sillä lailla. Tässä kerkien höpistä ja rybistä ja rybyyttä ja rybyyttä ja tuossa. Ei olekaan nauhoitus päällä. Niin. Kokeillaan tätä. Muutamat kiekat ja sen jälkeen sitä uutta. Kargan tootsia. Lähdetään sieltä metsästämään 7000 X maksimi X määräistä voittoa. Juttusin miettimään, että onko se niinku, eihän se isoin olis. Joo, Wantedista. Wanted, Dead or Wild. Se oli 7600 X. Mikä luikahti. Mutta sinne kärkeen se kyllä... Kyllä menisi, jos näin hienosti kävisi, että sieltä nytkähtäisi 7000 kertaa vetsi. Ja mä veikkaan 50 sentin panoksella. 50 sentin vetsillä lähdetään luikauttelemaan. Joo, 40. Tätä. No sehän meneekin just eikä melkein, sikäli mikäli ei anna voittoja. Nyt mennään. Aika tasaan. Älä anna mitään. Hyvä. Ja sitten Gargantons. Uuden Gargantonsin kimppuun. Noin. Ja 50 senttiä. Noin. Ja antaa mennä 50 kiekkoa. Sieltäpä sitten. 7000 kertaa panos. Kiitos. Noni. No näillä guanrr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 
No, no, no. Joo, voita panoksesi jopa 7000 kertaa. Kyllä. Muistat suorittavan kaikki kokeet. Kokeet latautua. Se täytyy muistaa, että kokeet täytyy mitään. Muuten ei pääse päämäärään. No näinhän se onkin. Näin se menee. Mut kyllähän tässä niinku ihan rehellisesti on ollut semmoista ilotulitusta näiden pimpelipompelien kanssa, että tavallaan jo vähän odottaskin, että tulisi semmonen vähän normaalimpi setti. Että pääsis siihen ketutuksen ja ketutuksen maailman syvään maailman. Voihan se olla, että tämä luikahtaa mennä. Näin sen täytyykin. Näin sen kuuluukin näiden pelihommeleiden mennä. Ei pidä valittaa. Ei todellakaan. On kulkenut. Toivottavasti jatkuu. Mut se nyt on selvää, että jossain kohtaa semmonen pienoinen nytkähdys ainakin tulee. Ei nyt ihan
joka depolla kumminkaan taitaa tuhansien eurojen kotiutuksia. Ei. Lui! No joo, taidempi jättää sanomaan. Hyvin alkoi tossa. Se varmaan tulee kohta uudelleenkin. Lukikahan se sitten yli ladatut. Se nyt niin, vois päästä tietenkin moneen muuhunkin juttuun käsissä. Yli ladatuista hormeleista. No niin. Mikä supernova? Joo. Toi nyt ei kyllä taida. Vai? Hetkinen. Vielä se taittaa siihen seuraavaan. Katsotaan. Joo, kyllä. Mikäs? Nyt tulee Black Hole. Black Hole. Mä vaikka tää Black Hole. No noin. Onko tässä muuten aina se sama järjestys? Ei, tää oli huono. Ei en toi mitään yhtä. Onko tässä se aina se sama järjestys? Voiko noin muuttua sille, että eka tulee vaikka Black Hole? Tää on todellakin interesting game. Ja onhan tässä nyt paljon suurempi toi mahdollisuus niinku voittaa, tai toi X-määräinen maksimivoitto, mikä on peruskarkassa. Mutta. No, ei sitä tiedä, tuleeks tästä. Olen seuraava lempikame. Peruskarka kyllä vetää puolensa. Tästä kun ensimmäisen kerran saa sen 7000 kertaa vetsin, niin... En tiedä, tuleeko mieleen. Karka pysyy kyllä aina. Aina pysyy. Meikäläinen pelivalikoissa. Ei se lähde minkäänsä. On tarjonnut niin monia kauja hetkosia, että Ei. En unohda karkaa. Pistetäänhän tähän pönttöön lisää kierroksia. Laitetaan vaan loput tähän näin. Toivottaa, että sieltä nyt saadaan pönttö auki. Pystyyköhän tässä muuten tulemaan sille, että tähän räsähtää tähän ruuttuun, tiedättekö, on vaan ihan jäätävän kokoinen. Vaikka nyt pinkkejä. Jäätävän kokoinen kasa pinkkejä. Niinku äsken oli tossa sinisiä. Tavallaan niin, ei sen kummemmin ruvennut puiltaamaan mitään, vaan tuli vaan. Pinkkiä vaikka. Sille, että, no näin, kattokaa, tossa. Mut sille, että niitä pinkkejä olisi niinku... Noin. Ruutu täynnä. Mitähän se sillä maksella loo? En tiedä. No niin, nyt kuattuu viilissä. Kolme kimpat sieltä pinkit räähtää. Katsotaas nyt. Anna nyt gammarei puurusta. Pystyykö se tähän antamaan heti niinku Black Hole? Oho, kolmen kimppi. Rullaa. No vaan mennä. Lisää herkkua. Mitäs nyt on? Oho! 6 euroa. Mistä sä tulisit? No nyt tulee Black. Älä sekoa siinä pöntössä.
toveri hyvä. Supernova. No nyt oli surkea supernova. Eihän tuo nyt voi jatkoa minne. Oi! Kattokaa mikä siivu tuossa on. Hyi! Nyt oli muuten unelma. Nyt rullaa. Eihän toi minnekään rullaa. Ei! 62, kattokaa. 63, 65. Niin, eihän se rullannut minnekään, ei. Mitenkin se kehitteli tommosen 5 pötkyn tuohon? Vai oliko se 6 vaihtia? Hartsyger! Onko tää nyt se karkaja? Taittaa olla. Eikö Black Hole? Ei oo vielä. Kauheita minkälainen tässä! Oli niinku ihan kunnon. No tommonen se pitääkin olla. Ei täis mee varmaan. Tommonen sen pitääkin olla. Big win! Ei mennyt karkkaan. Voi rähmäkä päällä. Ei mennyt ihan nyt. Melkein. Olipa kyllä... Tommonen tota... Näin sen täyttyykin olla. Ton kun sais tähän keskelle vielä. Ja silleen, että siellä hehkuu. Hehkuu tuolla taustalla. Silloinhan se lähtis niinku ihan uusiin ulottuvuuksiin menemään koko peli. Laitetaanpa noin pikaspinnikkaa. Sitä ennen tehdään yksi tarkistus. Paljonko tässä on maksimipanos? 20. Hetkinen, paljonko siinä peruskarkissa? 4. Onko se 40? Joo. 20 20 kertaa 7000. Niin, joo. Entä ei uskottais laskea paljon se on. Huhhuh. No, minä menen tänne matalaan päätyyn. Jatkaa. Mika spinnit ja eikun. Let's go. Täytyy olla saldoa vähän enemmän myös tuota 20 panoksilla. Ei paljon, mutta vähän. Muutama nolla tuossa perässä. En nyt pistä. Hei, eli... Pitäisiköhän luikkauttaa Squitterilla, Skittarilla, Skitaralla uudelle karkantuuspelille muutama Lemmen Lords. Annetaan kitara olla tuolla. Mut kylläpä oli semmonen pötkylä tossa. Aika hyvälle näytti. Oho, mikä sieltä nyt tuli? Big Weed! 10. Okei, no niin, nyt on bileet. Kympin bileet. 10.10 bileet. Thank you.
Jaha, mikäs täällä on meininki? 18.20.10. Minnekä rullaa hän? Ei tajä rullata yhtään minnekään. Eikä kyllä näilläkään. Nämä spinnit. Ja tiedättekö mitä? Tästä nyt väkisinkin jää. Pikkusen ainakin saldo, niin sitten mennään päättämään, kuten edellinenkin video. Unohdin. Toi. Missä se? Crazy time. Mutti katso omasta edellisestä videosta. Crazy time käydään kokeilemassa. Tai päätetään tämä. Tää video. Niin kuin edellinenkin. Kyllä siihen ehkä nyt jää kahteen vitosen. Ei tai jää. Kahteen 5 euron pyöräytykseen. Tehdäänkö niin, että jätetään? Pakotetaan ja tehdään niin. Ellei nyt. Nyt hyvä atsi. Ei. Se oli kyllä. Tähän puille semmosen. Ihan ihmeellisesti tuli. Siis oliko siinä 1, 2, 3? Kyllä siinä 5 taisi ainakin olla. Semmonen tähän keskelle. Ja silloin kun täällä hehkuu. Mitä tahansa värejä, niin tähän näin semmonen. Kokoutumaan. Kyllähän se silloin lähtee puhdeamaan. Näin. Ja näin. Ja nyt sitten Crazy Timein 2 5 euron spinneroista pyöräytystä. Pistetään äänet pois. Keretäänkö? Ai. Keretään. Nuuhi. 2 kappaletta 5 euron pyöräytystä ja sitten pistetään tältä erää pelit kiinni. Sieltä Crazy Time. No niin, X2. I'll take it. Pyörätän nyt se Crazy Time. Ei, menee Cash Huntistakin ohi. Ei kun, no päästiin heti bonuksen Cash Huntiin. No niin, euron panos. Mitä sieltä luikahtaa? Onhan täälläkin taitaa olla 200x on ja 500xkin oli tuolla. Eli 500 euroakin on mahdollista. Tuollakin on 500x. Mut tuskinpa tulee. Mitäs tässä piti muuta tehdä? Pitiks mun painaa jotakin? Eikö tähän semmonen tähtämmin kuva? Joo, tämä on just. Tuolla on 500x. Oliko siellä semmoista? No hei, vieressä! Hei, perkule! Oo. Saatiin muutama ekstra kiekka. Muutama ekstra kiekka. Voi ihan rähmää. Pistetäänpä nuuvi. Hmm. 500. Eikö se olisi ollut 500 euroa? Kyllä. Niin, täällä on tämmösenkin. Cash Hunt kertaa 50. Ui. Pan-chin-chon-chun-chan-chin-chon aika lähellä. Ei jaksa. Ihan.
Sittenpä me tehdään kuulkaas näin, otetaan poikke ja noin, niin saadaan kaksi tasaa veroista kiekkaa. Joo, mutta ei. Tämmöset kuulkaapa maanantai-illan pyörittelyt, alkuillan pyörittelyt. Ja toivottelen jokaiselle mukavaa maanantai-iltaa. Ja onnea peleille, sikäli mikäli pelailette, ottakaa aivan jäätäviä hittejä, monsterivoittoja, kotiutuksia uudesta Gargantoons-pelistä. 7000 kertaa betsiä. Vaikka mitä mukavaa, sinne vielä yksi 10 senttiä, noin. Niin katsellaan sitten tuossa, en tiedä, varmaan tällä viikolla vielä saattaa pätkää pyörähtää tai viikonloppuna sitten viimeistä. Oho! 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 Kato! Ei! Miksi? Hyi saakeli! Oliko siellä 50? Ei! Hyi. Lähellä oli. Hetkinen. Nyt jäi kyllä vähän. Pikku hetki. Pieni hetkonen. Nyt jäi pikkusen kutkuttelemaan kyllä toi homma. Tietenkin tällä välihän siellä on joku monsteri 50 miljardia X pommi on tullutkin ja sittenhän se on mukava lähteä pelailemaan. Näin se tietenkin on. No, vauhtia nyt. Noin. Ja noin. Täytyykö tää ladata? Tai siis, eikä tarvinnutkaan. Äkkiä missä se on tuolla. Sulje. Ei. Kärkäs. Ja hengästy. Joo, vielä 20 sitten. Sitten pistetään pelit kiinni. Annappa nyt yhden kerran se crazy time. One time. Crazy time. Kyllä tästäkin on siis varmaan tyyli jotakin. No mikähän le ihan niin kuin niin sanotusti ennätys Crazy Time-pelistä. X-määräinen voitto. Onkohan ihan tuhansia X-iä vai mitenkä? Kyllä varmaan on. Eihän se tarvii, kun tänne vaan tulee Crazy Time ja kertaa joku 25 tai tämmöstä ja sitten Crazy Time ja sillähän se koliisee. Silloinhan se kolisoopi. Kyllä. Tämmönen aina tarkistushommeli kannattaa. Täytyy tehdä aina. Että jos sinne nyt jäikin jotakin. On nimittäin toiminut aika monta kertaa. Noni. Hyi vitja. Elä. Nyt. Elä. Ei. Hyi saakeli. Eikä edes kymppi. Siis tämähän se vaatii. 25x Crazy Time.
Silloin nimittäin mennään. Silloin mennään. Hyi saakeli. Hyh. Ton se vaatii. Kyllä muuten olisi jännittämistä. Jänkän jännittämistä. Hyh. Joo. Mutta hei, nyt pistetään pelit kiinni. Niin, erittäin mukavaa maanantaita, viikon jatkoa kaikille, mahtavia voittoja, kotiutuksia ottakaa ja näin päin poikkeen. Palataan tällä viikolla tai viimeistään ensi viikolla, kun viikon loppuna tarkoitin asiaan. Brrrr! Jenttys! Katsotaan tämä vielä. Ai, tämä on niin ihana. Vähäinen saldo. Noniin, moi.